Markkinointia päiväsi. Jos sinua kiinnostaa, miten email-markkinoinnilla tehdään yrityksellesi rahaa, niin tämä filkka on just sulle. Tänään tehdään ruumiinavaus email-kampanjalle, jossa me tehtiin 2 e-mailillä 130 000 euroa myyntiä espoolaisravintolalle. Kyllä, espoolaisravintolalle. Ruvetaanko purkamaan e-mailia? Nyt tuli kiirus, tarjous, joka myydään loppuun ennen aikoja. 50 000 vastaanottajaa, 36% avasi, että oli toinen e-maili 2 päivän sisällä samasta tarjouksesta, joten luvut puhuu puolestaan. Ja siellä on 5 elementtiä, jotta se otsikkorivi toimii. Ensimmäinen on kiire ja niukkuus, johon ihan selkeästi tämä otsikkorivi vastaa. Toinen asia on, että se asia on relevantti näille asiakkaille. Ja koska he jo tietää sen tarjouksen, niin meidän ei tarvi kertoa uudestaan, että mikä se tarjous on, koska he tietää, se tulee samalta lähetteeltä, tämä palvelu on tuttu, jolloin meille riittää se, että me toistetaan sitä kiirettä ja niukkuutta. Ja sen takia tämä on niinku relevantti. Mun nimi on Pasi Sipilä, mä oon Websellerin perustaja, Master of Email ja miljoonan e-mailin mies. 3. asia on, että se on selkeä ja suora. Ja vaikka se on hiukan tavallista pidempi otsikkorivi, niin se kertoo selkeästi, mistä on kysymys. Numero 4 asia, joka meidän pitää ottaa huomioon, on emotionaalinen vetovoima. Monesti englanniksi käytetään FOMO, fear of missing out, pelko jäädä ilman, on hyvä tarjous, jota voi jäädä ilman. Tuntee, että tosi hyvä tarjous, aika tyhmä, jos mä jätän sen käyttämättä. Ja siihen tämä otsikkorivi vastaa myöskin. Jos tässä vaiheessa nämä jutut kiinnostaa, niin kannattaa klikata webseller.fi ja puukata mun kanssa 0,5 tunnin inspiraatiosessio. Katsotaan, minkälainen e-maili sulle suunniteltaisiin. Se on maksuton, eli Pablo Escobar-tarjous. Ensimmäinen pussi ilmaiseksi. Ja 5. asia, että se vastaa kampanjan tavoitteita. Niin me ei haluta, että se on niin kuin pitkin joulun pyhien ajan myynnissä, vaan että se loppuisi ennen jouluaattoa. Ja se oli se tavoite. Tämä kirja lähti perjantaina ennen jouluaattoa. Ja sekin saavutettiin. Puretaan hiukan vielä lukuja. 36% avasi, heistä 5,34% klikkasi, eli 899. Ja yleensä me tavoitellaan noin 10% klikkiä. Avanneista siis nyt se on hiukan alempi, mutta se on selkeää, koska tämä on toinen e-maili hyvin lyhyen ajan sisällä samasta tarjouksesta. Mutta meitä kiinnostaa vielä enemmän, että paljonko se toi rahaa, tämä toinen e-maili. Eli kokonaismyynti oli 131 352 euroa. Lahjakortteja myytiin 2526 kappaletta. Lahjakortin hinta oli siis 52 euroa. Miten tämä jakaantui? Ensimmäisellä mailillä me käytännössä tehtiin 70 000 euroa. Eli kuorittiin se kerma päältä. Mutta tämä toinen e-maili toi 60 000 euroa. Eli jokainen klikkaus toi 66,75 euroa. Siis klikanneesta 75% osti. Se on aika lähellä Suomen ennätys. Et mitä me siellä e-mailissa kirjoitettiin? Kohta ne loppumat vielä ehdit ostaa menun hintaan 52 euroa. Se kertoo edelleenkin sitä kiirettä, että ne loppuu kohta, eli niitä on vain rajallinen määrä. Se vastaa siihen. Varsinaisessa niin kuin kirjetekstissä niin vähän ilotellaan siinä, luodaan mielikuvia. Keittiömestari Iirolla paloi riisipuurot kattilan pohjaa ja monethan keittää silloin riisipuuroa tai luo niin kuin tilanteen, jossa se on aika suosittu. Ja sitten me todetaan vielä siellä lopussa, että tämä lienee joulun suosituin ja herkullisin lahja. Me ei väitetä, että se on, vaan luodaan semmoinen olettamus. Ja ihmiset rupeaa miettimään, että ainakin sisälle, eihän ne aktiivisesti mieti, mutta tuolla alitajunnassa rupeaa miettimään, että ehkä se onkin suosituin lahja, mä haluan sen kanssa. Sitten seuraavassa kappaleessa me kerrotaan, että me nostettiin sitä määrää hiukan, että
Sullakin on vielä mahdollisuus ostaa se, mutta sitten todetaan, että nyt sun pitää oikeasti toimia juuri nyt heti, koska voi olla, että illalla, tämä lähetettiin siis perjantaina 21. päivä joulukuuta ihan aamulla, ja huomenna viimeistään ne on loppuun myyty, joka jälleen luo sitä kiirettä, että mä haluan ottaa tämän niin kuin lahjakortin. Samoin me todetaan, että tätä lahjakorttia kannattaa ostaa vähän enemmänkin, koska se tarjous on todella hyvä. Keskiostos meillä oli 2,2 lahjakorttia osti niin kuin per asiakas. Todetaan, että vaikka et sä asuisi niin kuin Espoossa, me kerrotaan, että se on hyvien kulkuyhteyksien päässä, eli laajennetaan sitä ostavia asiakkaiden niin kuin maantieteellistä aluetta, joka toimii erinomaisesti tässä. Tekstiin tuodaan linkki, ihmiset näkee, että okei, tämä linkki vie tuonne, eli se näytetään siinä ja sitten napissa lukee ihan suoraan, selkeästi siinä ei tarvitse mitään kikkailua, osta lahjakortti, ei tarvita mitään muuta. Ja sen takia se toimii niin kuin magneettina. Ja yksi pieni semmoinen kikka, eli meillä tässä e-mailissa toi koko teksti on tehty aktiiviseksi. Se keskimäärin nostaa klikkireittiä, koska ihmiset keikkailee vähän sinne tänne niin kuin puhelimessa. Niin, jos olet päässyt tänne loppuun asti tästä pitkästä videosta, niin onneksi olkoon ja markkinointia päivääsi. Ja todellakin käy kattoo siellä webseller.fi-sivulla se tarjous. Ja jos sulla tulee mieleen, että haluaisit, että analysoidaan joku e-mail, niin lähetä meille semmoinen saatekirjeellä info@webseller.fi tai kommentoi tuohon kenttään, että minkälaisen e-mailin haluat, että me analysoidaan, niin tehdään ruumiinavaus sillekin. Tsemppiä!